Tervetuloa katsomaan videota, jossa näytetään kuinka käyttää Neria Soft-infuusiosettiä. Pese kätesi ja valitse pistoskohta kehostasi terveydenhuollon ammattilaisen suositusten mukaisesti. Puhdista pistoskohta ja anna sen kuivua. Avaa pakkaus ja ota sisältö ulos. Aloita kanyyliosasta ja poista liimapaperin etuosa. Poista neulasuojus kevyesti kiertämällä ja vetämällä. Aseta neula 20–40 asteen kulmassa. Poista asetusneula. Poista jäljellä oleva liimapaperi ja paina tarra iholle. Yhdistä letku pumppuun. Poista suojakorkki ja täytä letku lääkkeellä pumpun valmistajan antamien ohjeiden mukaisesti. Varmista, ettei letkussa ole ilmaa. Yhdistä letku pistoskohtaan. Tässä näet, kuinka letku irrotetaan ja yhdistetään uudelleen. Kiitos, että katsoit tämän filmin.